Me ollaan Lontoossa. Kytät. Mitä menee kytät? Me ollaan menossa Chiikavaa Spider-Maniin. Kuten viime videosta näitte, me lennettiin tänne ja ei olla ehditty oikeastaan mitään tehdä, mutta tänään on ensimmäinen päivä, kun me täällä jotain tehdään. Eli Sony kutsui meidät katsomaan uutta Spider-Manin ennakkonäytökseen. Ja meillä on tällaiset lappulippuset ja kansiot ja... On ranneketta ja on vaikka mitä. Eli tänään saamme nähdä ensimmäisten joukossa, mitä uusimmassa Spider-Manissa tulee tapahtumaan. Me käydään chiikaan. Ja te tuutte siis mukaan. Roope siellä jauhaa ja painaa. Kello on 8.30 ja tässä on Maserati ja R8 vierekkäin. Kaverukset lähtee varmaan aamukahville. Tää on gettokäytävä. Täällä on setupit kunnossa. Nyt on pakko sanoa, että on vähän outoa, kun ei oikein tiedä mitä tässä nyt niinku on meininkiä. Onko tätä käytetty johonkin leffoihin? Tiedätkö, mä oon ihan sata varma, että tätä... Niin, tää näyttää oikeesti ihan, että taas kuvataan jotain TV-sarjaa joskus. On kuvattu. Niin, no joo. Spider-Man. Spider. Press check-in. Let's go. Joo, tuli tänne alas nyt jonnekin. Ja nyt ihan oikeesti. Taas sulla on ruokaa. Ihan... Sä oot se läski nykyään. Roisantti. Siisti huppari, bro. Mä oon vähän yllättynyt. Mitäköhän tää nyt tulee tapahtumaan? Mä oon tämmösi jossain ihme puikulas ja... Tää baari! Kato! Oi, sieltä sais kaljaa. Spider-Manit ei oo puissa. No Spider-Mani voi olla... Spider-Pig! Spider-Pig! That's what I am, Spider-Pig! Tässä on aika maagaa, et silleen, että kukaan teistä ei päätä tänne. Hähä! Tämmönen. Joo. Ah, siellä lukee Reserve. Se on varmaan meillä. Me nähdään jonnekin takariviin. Joo. Me naurettiin Joonan kanssa vähän näille penkeille. No, ne vähän keulii vähän tolle. Vähän keulii. Kato nyt, Joona on silleen kauhean etukulma tossa. Niin, normisti pitäisi istua tolleen. Ja mitä ne penkit on? Tässä on siis nyt, kuvas vähän ympärille näitä äijiä. Niin, täällä on nyt ehkä joku, mitä mä sanoisin, 50 ihmistä. Tässä on nyt joku maailman ensimmäiset ihmiset, jotka on nähnyt tän leffan. Ja me nyt kuulutaan tähän, joka on tietysti aika kiva. Kiva tämmönen ihminen. No voihan se vaan joku jemmateltta olla, missä joku leikkii niinku pääsiäistä. Mä en ihan varma saati, että me lähtee jo, mutta... No, mut me nyt lähettiin. Nyt vaihdetaan promovaatteet takaisin arkivaatteisiin. Sekin on juurikin näin. Maailmassa on siis 50 chipaletta suurin piirtein ihmisiä nyt nähnyt vähän tota leffaa. Pakko sanoa, että tuntuu aika magealta olla yksi niistä. Mm. Ja iso suositus myös tolle leffalle. Mä olin vähän aluksi hämmentynyt, että okei, se on tota... piirretty, mutta siis mä en ottanut sitä komediaa siinä niin paljon. Siis se oli oikeesti hyvä läppä. Se oli oikeesti ihan sikaläppä. Siinä oli siis oikeesti tosi paljon huumoria ja sellaista. Ai. Suosittelen ottaa haltuun sit joskus joulukuussa, kun se tulee Suomeen. Hei. Täällä vaihdetaan vaatteita, herran jumala. Manikyyri. Tekis meille kokeilla. Mä en tiedä, miksi mä puhun tälleen seksuaalisesti. Treatment rooms. Oh, mennäänkin tänne. Female. Mennä. Oltiin käymään salilla ja oltiin tässä 40 minuuttia tekemään meidän tuommoista perusreeniä ja rannasta painaa siellä nähtävästi jo aika hyvä tahti. Ja paino. Menee vielä. Se oli 10, mutta pitäis tehdä ne yläjutut. Yläjutut on pahimmat. Joo, vitun perseistä. Nyt mennään saunaan. Niin! Oltiin tunti vartti. Nyt sauna. Falskaa. Tultiin testaamaan meidän hotelliravintolaan. Alaravintola. Ja niin... No ehkä me tällä reissulla ekan kerran syödään hyvin niinku nyt. Joo. Mitä me tilattiin? Otettiin lammasta. Ansaettu ruokajuoma. Alkupala. Mozzarella. Tomato. Jaahas. Hei. Täällä vaihdetaan vaatteita, herran jumala. Oikein hyvää huomenta. Kello on 10. Eilisen illallisen jälkeen niin pojat menivät makoilemaan sänkyyn ja ottivat siinä kuuden jälkeen semmoset hyvät 4 tuntia lepoa ja heräsivät 12 ja totesivat, että nyt väsyttää ja menivät takaisin nukkumaan. Eli tossa nukuttu koko vuorokausi melkein. Me ollaan nukuttu jo ainakaan 16 tuntia. Se on ihan aika kevyttä ja hyvää. Ja vähän brekuan assuu. Ei yllätä, lähes tuhottu. Ollaan oltu 2 päivää nyt Lontoossa ja nyt ehkä eka kertaa lähdetään sille vähän kaupungille. Me ollaan kumpikin vähän tällaisissa ruskeissa tänään. Metsä on ruskeat kengät, vaikusten housut rosnaan. Let's go. Hei, joku sanoi mulle Snapissa, että nää on 100 vuotta vanhoina. Me... Sen on näkynyt. No niin. Jälleen kerran lontoolaista räppiä. Naikin kauppa. Mä. Tää on vissiin... Onks tää Oxfordin?
Joo. Joo. Nätin näköistä. Tää on Oxford Street. Siinä lukee isolla. Aa, kato vaan. Nike-kaupassa on DJ! Mitä? Mä nähdään. Perus liukuportat on ensinnäkin aika ohuet, mut... Sitten tää menee suoraan vähän. Mikä aika... tää väli? Olisi ihan sika siis vaatteet. Mä oon makeat sit tää. Ei jumalauta. Me tultiin Primarkkiin sen takia, että mä ostin sukat, sukkia boksereja, kun mulla ei oikein kotoa, niin rannista vähän innostui ja ostikin sitten läjän kaikkea. Tultiin tällaiselle kadulle tässä Oxfordissa, puhuttiin joskus, että tää voi olla aika, tai faijankaan puhuttiin joskus, että tää on tosi, tosi kallista asumista, mutta silleen niinku mattamusta Ferrari Spider, Range Roveri, mattamusta... Harmaa. Eikö joo, tonne harmaa Bentley. Matta Bentley. Tuolla musta BMW i8 tuolla vastarannalla. Yksi Range Roveri lisää. GG. Oikein paljon taas tervetuloa tänne Roopen baarilikko-testiin. Siis... Taas mennä. Joo, tässä on siis... Tää on meidän hotellin jääpalapurkki, jossa on tällaiset. Näitä käytetään siihen, no niin, että voi ottaa jääpalaa. Siinä MacBookin päällä, ei vaan kiinnosta. No se on kova alus. Onhan se. Noin. Tää jääpala ja että juomasta tulee kylmä. Mm. Ei ne noin paljon tarvi laittaa. Ei, sitä tuo hyvä. Suomalaista. Aika tyhjähän se nyt toisaalta on. San Pellegrinoa, Pompelmo, Grapefruit. Tää on siis se paras. Päätin viime kerralla väärää, niin... Noin. Ja sitten sekoitetaan... Kynällä. No, täällä ei nyt ole muuta, niin... Joo. Mikäs tässä parempaa kuin olla vähän hussaa ja syödään pizzaa? Kahvia. Tää on yllättävän tyylikäs mestaria. Ei. Oikein hyvää huomenta kaikki. Huomenta. Meillä on erittäin hyvä meininki. Bileistä on selvitty. Eilen illalla ei viitetty sen enempää kuvata, kun nautimme illasta. Siis oikeesti on aika hyvä ilta. Uskomattomasti. Ihan sairasta. Me ei tyyliin puhuttu johonkin kahteen tuntia. Kyllä. Jynsättiin meitä. Mäkään en ole ikinä varmaan niinku klubilla niinku tanssinut, mutta nyt tuli niinku vähän heiluttuakin jopa. Joonalla on pikkusen rapea olo. Meikäläisellä ei. Vettä. Joo, ja se oli sitten siinä. Me törmäillään ensi videon parissa, ota ihmeessä se haltuun. Se on morjesta! Tilaa kanavaa ja saa turpaan.